Yle Uutiset Pohjois-Suomeen, minä olen Päivi Annala, hyvää iltaa. Kajaanissa etsitään reseptejä uusille menestyspeleille. Nokian tulos jäi tappiolle, vaikka Lumi- ja älypuhelimet kävivät hyvin kaupaksi. Mäkihypyn ja yhdistetyn lajiryhmän johtaja Jukka-Pekka Vuori lähtee tavoittelemaan Hiihtoliiton puheenjohtajuutta. Suora linja ruotii kansalaisaloitteiden kohtaloa. Suurten lastensuojelukulujen kanssa painiva Oulu yrittää vähentää kalliin laitoshoidon käyttöä kaikin keinoin. Tällä hetkellä selvitetään, miten osa jo laitoksiin sijoitetuista nuorista saataisiin nopeasti takaisin kotiin. Lisäksi yhä useampi kiireellistä turvapaikkaa tarvitseva pieni lapsi yritetään saada perhehoitoon. Toimiin on ryhdytty, sillä lastensuojelukulujen pelätään nousevan yhä rajummin. Jos meillä tämä kasvuvauhti on tämmöinen, niin 10 vuoden skenaario on varmaan 100 miljoonaa euroa. Voi mennä jopa enemmän rahaa kuin tänä päivänä. Miten varmistetaan nyt sitten se, että perheitä tuetaan riittävästi tässä avohuoltopainotteisessa toimintamallissa? No siinä tietysti pitää kartoittaa se perheiden tuen tarve. Eli he eivät ole missään jonoissa, että he ohittaa tavallaan nämä jonot. Että katsotaan ensisijaisesti, että tälle ryhmälle tarvitsee antaa oikea-aikaisesti ne palvelut, mitä heille kuuluu. Kajaanin ammattikorkeakoulussa hiotaan menestysreseptejä uusille peleille. Jotta peli löysi itsensä kunnolla läpi, pelitestauskeskuksessa tutkitaan tarkkaan sekä pelejä että pelaajia. Menestyvien pelitalojen lisäksi Kajaanin keskukseen tukeutuvat myös ne, joiden tavoitteena on vasta päästä mukaan jatkuvasti kasvaville alan markkinoille. Kajaanissa haetaan menestyspelin kaavaa biometrisen mittauksen avulla. Teknisiä ominaisuuksia voidaan tutkia monessa paikassa, mutta Kajaanin pelitestauskeskuksessa mennään pidemmälle. Pelaajan silmänliikkeet tallentuvat tietokoneelle, aivojen toiminta kertoo, pysyykö mielenkiinto yllä vai ei. Sykkeen mittaus kuuluu perusvarustukseen. Sykeanalyysin avulla näemme esimerkiksi stressitason muutoksia, josta voimme nähdä sen, että jos pelin suunnittelija on miettinyt, että tässä on semmoinen kohta, joka saa pelaajassa jonkun reaktio aikaiseksi, mutta meidän analyysin avulla näkyy, että sillä ei tapahdu oikeastaan minkäänlaisia muutoksia. Jotta tiedon kerääminen pelaamisesta ei olisi vain piuhoja ja tekniikkaa, testauskeskuksesta on pyritty tekemään mahdollisimman kodinomainen. Pelaaja unohtaa kyllä nopeasti tekniset viritykset ja uppoaa itse peliin. Kyllä sieltä löytyy semmoisiakin huomioita, mitä ei itse ole huomannut pelatessa tehneensä, että ai katsoinko mä tonne tai noinko mä tein. Että kyllä nämä menetelmät vaan paljastaa enempi kuin mitä se silmä kertoo tai sitten se, että mitä ehkä haastattelussa voi sanoa. Niin. Jokainen pelialusta ja peli on oma maailmansa. Teknologian ja innovaatioiden kehittämiskeskus Tekessä rahoittaa pelin testauspalveluiden kehittämistä Kajaanissa 500 000 eurolla ja yhteistyökumppaneina on maailman menestystä hankkineita pelitaloja, kuten Rovio ja Supercell sekä täysin uusia yrittäjiä. Annatteko takuun? Tällä tavalla menestyspeli syntyy. No ei voi vielä takuuta antaa, mutta parhaamme kyllä teemme.